Kolmannessa osassa päähenkilömme tulee kohtaamaan antagonistin. Ja tässä tarvitaan todellakin kaikkia keinoja, jotta päähenkilömme voittaisi. Tässä voi olla ihan mahdottomiakin tapoja selvitä. Yksi, mikä on aika mielenkiintoinen asia, mitä tässä voi hyödyntää, on payback. Payback tarkoittaa, se voi olla loitsu, se voi olla punainen nenäliina, purukumi, linkkuveitsi, kirja, salainen viesti. Ja se voi olla avain, se voi olla ratkaisu tähän viimeiseen taistoon. Hän ehkä tarvitsee juuri tämän pienen asian, tämän yksityiskohdan, jotta hän voi nujertaa tämän antagonistin. Sankarimme on juuri sitä vailla. Mutta mistä se ilmestyy noin yhtäkkiä? Payback tarkoittaa juuri sitä, että se, että näytetään se loitsu jossain alussa, näytetään sitä kirjaa, sitä viestiä. Ja kun me käytetään sitä ihan lopussa, se on palkkio siitä. Ja tulemme toteamaan, että siihen sitä käytettiin, siihen sitä tarvittiin. Olipas hyvä idea. Ja ehkä tämänkin takia on aina hyvä ruveta suunnittelemaan tällaista tarinaa lopusta alkuun. Eli mietimme, miten hän tulee oikeasti selviytymään tästä ongelmasta, minkälaisia haasteita hän kohtaa. Ja viimeiseksi voimme ehkä sitten kertoa jo, millainen tämä henkilö on. Pitääkö meidän antaa toisenlaisia ominaisuuksia tälle päähenkilölle, jotta tämä koko tarina istuu hyvin yhteen. Tämä oli siis kolmas osa